tasatunnin lyönyt ja periaatteessa meidän ohjelma-aikamme olisi päättynyt jo, mutta me seuraamme kuitenkin tämän palkintojakotilaisuuden. Siihen ei enää mene kovin kauan aikaa ja tietenkin kuuntelemme sitten tämän kansallishymnin. Señoras y señores, entrando el podio de MotoGP, Polis, el tornado de... Valentino Rossi näyttää, että kato kun mä päästelin. Ja kyllä täytyy sanoa Valentino Rossia jo tänään täydellisen kilpailun. Ja kyllä se riemu on rajaton, vaikka siinä jo keilatkin ehdittiin kaataa tuossa kaikessa juhlahumussa. Ja Davide Privo tulee hakemaan tuon tiimipalkinnon, eli paikan päällä sitten paras mahdollinen edustus. Ja ministeritason vieraita nähdään sitten palkintoja jakamassa. Ja siellä Dani Pedrosakin vilkuttelee yleisön suuntaan ja keskimmäisenä tietenkin Valentino Rossi kädet levällään. Näin Colin Edwards on oman palkintonsa saanut. Sitten vaihdetaan varmaan palkintojen jakajaa, jos vanhat merkit paikkansa pitää, kyllä. Seuraava silmää tekevä henkilö saapuu ojentamaan palkinnon sitten Dani Pedrosalle, joka tässä hyvin vaatimattoman tapansa tuulettaa. Enemmän ehkä riemua on tuolla HRC:n porukoiden kesken, ja sitten Valentino Rossi verryttelee sormensa ottamaan palkinnon vastaan. Tutut rituaalit myös Valentino Rossilla, aina kun hän saa palkinnon, sille pitää antaa aina oma huomionsa. Ja sitten tallin palkinto. Sponsorin edustaja saa tämän kunnian. Näin ovat nämä kilpailut tältä viikonlopulta ohitse ja palaamme asiaan sitten kuukauden kuluttua Istanbulin osakilpailun muodossa. Ja näin sitten samppanjat suihkuvat ja riemu ylimmillään. Kolmen nopeita on tänään ratkottu MotoGP-luokassa. Valentino Rossi heistä nopein, Dani Pedrosa kakkonen ja Colin Edwards kolmanneksi Vikkelin kuljettaja. Me kiitämme teitä hyvät katselijat seurasta. Todellakin palataan kuukauden kuluttua asiaan. Lehtonen ja Korhonen kiittää. Moi moi!